No niin, voin sanoa. Nyt just hetki ennen kuin mä aloitin kuvaamaan, mä yritin tätä kenttää niin kuin tehdä 100% varmaan joku puoli tuntia, 20 minuuttia ehkä. Koska tässä multa puuttuu tästä kaksi sinistä kuulaa. Toinen oli bonus ja toinen oli siinä kentän lopussa, kun piti mennä karkuun sitä isoa monsteria. Niin siellä oli yksi sellainen laatikko, minkä sisällä oli sitten toi vika kuula. Plus, että kuolematta. Niin mä tein tämän kentän niin kuin varmaan 3-4 kertaa, koska mä en ekalla yrityksellä onnistunut tässä bonuksessa. Mut joo, nyt mä ainakin tähän videoon mä teen tämän. Jalalla korkeasti. Sit mä varmaan käyn täällä. Ja sit mä voisin vähän tsiikaa, että mitäs täällä on. Voisin yrittää pari juttua täältä. Vähän tsiikata, mut tähän alkuun. Uusi kenttä. Oi hitsi, tässäkin on 5 kuulaa. Oh no. Ei muuta kuin menoks. Ei, tossa ei ole kyllä pistevaatimus hirveän iso. Tää on tää, missä on tää Bruno Marsin biisi. Hei, nyt on ihan pakko. Ei hitsi, tää biisi on hyvä. Tai niinku varsinkin pelissä niinku. En mä voi keskittyä tähän kenttään, kun tulee hyvää biisi soihin. Joo, nyt let's mennä. Eikä pelleillä. Ei hitsi. Mä pysty keskittymään. Siis nämä kaikki jututkin niinku... Oh my god. Miksi pitää olla... Joo. Mä yritän ainakin olla kuolematta, mut... Katotaas mitä näitä juttuja mä saan. Hei. Niin ja ne kuulat. 5 on kumminkin aika paljon. Ootas. Pääsenköhän mä... Hei, miksi tää ei voi hyppää tohon? Oh no, oiskohan tonne päässy, en mä tiedä. Joo, olkoon tuplapiste, et mä haluan tonne... Mä pääseks tästä ylös? Ei kai. Onks se sit... Voi hitsi hytky. Tästä mä pääsen. Näin. Onks tää nyt eko? Jep. Hyvin ainakin menee tähän asti. Tyn. Ei hitsi.
Hei, me... Ei, mut nyt mulla jäi tonne. Hei. Ei, mulla jäi tonne nyt vaikka mitään. Hei, mä haluan takaisin. Ei vitsi, mä tiedän, että tonne jäi. Hyy. Mä nyt saisin edes puolet noista sinisistä. Ne. Ei. Hei. Mä haluan, että nää kuolee, hei. Koska nyt mä saan. En saa. No niin. Toisaalta mun ehkä jäi vaan yksi kuula tonne. Niin, että mä pomppasin tänne. Ei! Hei, nyt mä kuolin. Mun pitää tehdä tää uudestaan. Ei muuta kuin uudestaan vaan. Ei, mut... Haa, monesta tää on. Niin, mulla jäi... No siis, jos mä saan ton vikaan vielä, niin yksi puuttuva kuulla ei oo niin paha kuin kaksi tai kolme. Oh no, mä en kestä. Hei, ja tuolla on maali. Hei, mä en... Minkähän se vika jäi? Ei mitään kärryä. Mut tässä ei ollut... Tai en mä tiedä, olikohan tuolla alussa... Bonus. Mutta oli hauska kenttä. No joo. No siis joo, kaksi. Mä en kyllä yhtään tiedä, että mikä toi vika oli. Mutta... Videon ulkopuolella. Mä kyllä luulen tietäväni, että toi kakkoskuula jäi sinne ennäks
mut lennätettiin sinne ylös. Mut toi vika. Mä en yhtään tiedä, mihin se olisi voinut jäädä. Jotain muuta jäi näkemättä, mutta... Jääluola syöksyy. Onkohan tää ihan niinku kenttä tai... No, mä tiedän, mikä tämä on, niin... Mennään tänne ekana. Tulee vähän pidempi kuin 10 minuutin video. Hei, missä mä olen? Ei, nyt. Wow! Nyt mä en saa kyllä mitään sota... Mitä se oli silloin kerran, kun mä sain? Ajatella, että minä, Zamzam, saan veloittaa liikaa kaltaiseltasi legendalta. Olen niin onnekas. Ei aika hukattavaksi, ystäväni, kiirehdi. No siis, ois tää voinut mennä... Zut alor! Aika loppui. Mä sain viimeksi 158, mä muistan. Nänni, tästä tuli vähemmän. Mutta toi oli vaikeampi. Jee, jee. No mut hei, mulla on periaatteessa tarpeeksi kuulia nyt. Vexin sekasorto on liian voimakasta täällä. Sinun kannattaa palata kulkemaan vuoren polku loppuun. Niin, että mulla on tarpeeksi kuulia, mut siltikään en pääse. Tehdään niin kuin peli pyytää ja... Seuraavalla videolla... Tai no oikeestaan, mä teen... No mä katon, mitä täällä on. Tervetuloa Neuleritarien harjoitusalueelle. Täällä urhea säkkikansa voi hioa maailmanpelastustaitojaan ja opetella tosi sankareiksi. Aiemmat ritarit jättivät energiaa kaikkialle käsityömaailmaan. Sitä keräämällä pystyt avaamaan uusia haasteita. Muistan, kun tein näitä vasta neulottuna säkkityttönä. Se on paras tapa saada itsestään kaikki irti, mutta helppoa se ei ole. Joten onnea matkaan. Lisää koetuksia. Mihinköhän jätin Sir Tweed-leluni? Siis toimintafiguurin, siis keräiltävän taideesineen, jolla en leikki koskaan hysysys. Siis näitäkin olisi ehkä kiva tehdä just niinku ei-videolle, mut... Toki mä voisin niinku tehdä sit yhden oman videon, niinku missä mä yritän pelkästään näitä. Joskus. Joo. Koska noitakin tulee olemaan varmaan tosi paljon. Mä teen oman videon sit, kun näitä on tullut lisää. Ja sit mä teen pelkästään näitä. Mut tämä. Mä teen tän vielä tähän videolle. Ei. Mun oma hahmo on nätein. Ei tämmöstä. Hei, älä sano, että se on aika. Oh no! Voi samperi, nyt vauhtia. Oh. Ei mene sinne nyt. Vauhtia. Minä en mitään aikakelloja tarvi. Oh no, siis... Voi, siis... Mä pääsin melkein maaliin.
joten ei toi nyt niin kovin vaikea voi olla. Ehkä mä nyt vähän yritän ottaa näitä. Oi, oi, nyt meni läheltä. Oi, nyt kyllä. Oi, mä haluan tästä kukaan, hei. Heikka, näeks mä ton mun ajan vielä? No, ootas hetki. Näeks mä mun ajan tosta noin? No, toisaalta se näkee videolta. Jos mä nyt... No, joo. Se oli semmonen... Joo. Seuraavalla videolla laumasielu. Palaan tuota pikaa.